Ai! Miksi se räjähtää? Siis kun se räjähtää kahdesti, mutta tässä on... Tässä on se, että tässä on sama fiilis vähän niinku ala-asteella kun pelaa hippaa ja ei saa ketään kiinni. Se tuntuu ihan samalta. Tästä tulee ala-astetta rommu. Se tuntuu ihan samalta. Tästä tulee ala-astetta rommu. Yrittää hyppiä tossa. Minä menen. No niin. En mä saa monta. Mitä on tapahtunut? Mä repesin. Ai vittu. Pysty siihen. Mitä se? Kyllä sä koot suortaan. Aktoralla aika kiusallista. Tuleeko se nousu? Se oli tänään jälki-istunut tässä. Se on tää. Se on paljon päällä. Ei, tuli! Aika loppuun tuli! Sieltä voi. Ja mies ei Tää on pöllyrejä! Tää lause on suoritettu pois loukkaavan sisällön takia. Ai vittu kun sä osaat tämmöstä pelleilymovementtia, lopeta se. Poika hei, vittu. Mitä se ei osunut? Mitä se ei osunut? Se on Pekka ennäkin. Kato mä asat sen luottamuksen, kun mä sanon sitä oikein. Älä hyppää mihinkään, kun oot paikallaan, poika. Miten vittu se ei liiku mihinkään? Mitä?